huippu aloittaisi mukana, valtava kunnia päästä edustamaan Suomea taas. Ja kutsu tuli kieltämättä yllättäen, mutta tosiaan nyt päässyt Skotlannissa ihan uuteen vauhtiin tässä, varsinkin viimeiset kaksi peliä, niin mennyt oikein mukavasti tuolla, niin ihan mahtavat fiilikset olla mukana. No totta kai niin tarkasti kuin olla ja voi, että kyllä totta kai kaikki studiot alusta loppuun ja pelit totta kai jännännyt, niin tilannehan on oikein hyvä ja erittäin kututtavaa, niin kyllä odottaa jo lauantaita oikein innolla. Että. Ihmiset ottanut sillä tosi hyvin seuran siellä vastaan ja auttanut hirmuisesti kaikessa. Ja muutenkin skotlantilaiset vaikuttaa tosi rempseltä tyypeiltä, niin ei ole mitenkään ollut vaikeaa päästä joukkueeseen sisään. Ja tosiaan ensimmäiset kaksi peliä oli vähän haasteellisia, totta kai pelituntuma oli hyvin vähäinen tuon Saksan reissun takia. Niin. Mutta nyt viimeiset kaksi peliä niin mennyt oikein hyvin ja tosi hyvä fiilis kaikin puolin. Ja totta kai tuo maalitilikin oli kiva saa pikku tauon jälkeen taas, ei siinä tainnut mennä kuin 200 kuukautta viimeisimmästä maalista, niin ihan kyllä jonkun verran vapautti sekin. Tällä hetkellä ja tosiaan täys tupa melkein, niin ihan uskomattoman siistiä, tulee varmasti olemaan huipputunnelma ja totta kai panokset on ihan tapissa ja loppu suoraan jo näissä karsinnoissa sitten käyntiin, niin asetelmathan oikein hyvät ja totta kai voitto mielessä ja se on täysin odottavissa, kun pelataan joukkoina hyvin, niin kyllä sitä odottaa tosi paljon. Tosi kiva, ollut tosi tyytyväinen, tosi hieno seura ja päästiin heti kokemaan siistejä voittoja yhdessä, kun päästiin konferenssiliigaan. Se oli vasta toinen kerta tuon seurahistoriassa lohkovaija ja se oli tosi kova juttu siellä ja totta kai oli helppo päästä joukkueeseen sisään, kun heti päästiin tavallaan niin kuin kokeen semmoinen iso onnistuminen yhdessä. Ja sen jälkeen oli vähän vaikeampi periodi, tuolla aloitettu liiga. Kaksi voittoa ja kaksi tappioa ja ei oltu ihan tyytyväisiä siihen, mitä ollaan viime aikoina pelattu. Mutta että nyt saatiin sunnuntaina tärkeä voitto ja Apoeliin vastaan ja toivottavasti nyt taas oikeaan suuntaan. Ei siis periaatteessa pelaajana hirveästi Eurooppa-liigan verrattuna mitään muuta kuin se nimi, mutta ollut tosi makeita ottelutapahtumia. Meillä oli Partizan Belgradi vastaan kotona. Pelattiin ihan hyvä peli, mutta hävittiin ikävä kyllä. Ja sitten kohdattiin Gentti vieraissa ja he olivat vahvoja. Et siinä pelissä niin tuntui, että he ansaitsivat voittonsa. Et ei ole alkanut niin kuin oltaisiin toivottu, mutta tosi makea konsepti ja siisti päästä pelailemaan ympäri Eurooppaa. On se totta kai aina erikoista, kun joutuu pelaamaan omia hyviä ystäviä vastaan, niin, mutta kiva se on ja tottunut Kyproksella Beratsadikkiä vastaan aina kun ennen peliä, niin se on tosi, tulee hyvälle tuulelle ja totta kai sitten kun se peli alkaa, niin se vähän unohtuu, mutta onninkaan pelattiin koko viime vuosi yhdessä ja meistä tuli hyviä kavereita, että totta kai toi Kypros on ollut vähän meidän juttu, niin tulee olemaan erilaista, kun ollaan eri puolilla, mutta että enemmänkin pelottaa kohdata Onni, kun se on niin hyvä pelaaja. Tosi kutkuttava tilanne. Mun mielestä ollaan avattu ihan hyvin. Ollaan semmoisessa asemissa, että meillä on kaikki omissa käsissä sitä jatkokarsintapaikkaa ajatellen ja aika kivat pelit edessä ja olympiastadionilla on tulossa paljon ihmisiä kuolema, mikä on ihan huikea juttu ja paljon pelattavaa ja iso unelma meillä on MM-kisoista, että kyllä niin kuin tosi innoissaan. Vähän hajonaisesti tällä kaudella, että välillä ollaan pelattu hyvin ja sitten välillä ollaan pelattu vähän huonommin. Et kotona kulkee ja vieras on ollut vähän vaikeampaa, et aika semmoista vuoristorataa, jos niin voi sanoa. Mä itse tykkään hyökkäävästä jalkapallosta ja MLS ei ole ehkä ihan niin puolustuksellisesti taktista kuin ehkä muissa paikoissa, missä mä oon pelannut, että se on aika semmoista
semmoista maalimenoa, että tosi niin kuin atleettisia pelaajia ja vauhtia löytyy vielä vähän enemmän kuin järkeä, mutta että kyllä se on sopinut ihan hyvin. Kyllä musta on tullut ehkä semmoinen, sanotaan, että musta on tullut maalinälkäisempi paljon enemmän, että haluaa päättää hyökkäyksiä olla ehkä vähän itsekäämpikin siellä maali edessä, että se on ehkä niin kuin semmoinen isoin. Tosi hyvät fiilikset, että hieno matsi tulossa ja mitä nyt on lipunmyyntiin seurannut, niin tosi paljon faneja on tulossa katsoa, että se on tosi hieno päästä pelaa iso fanijoukko eteen ja meidän fanit on ollut aina tosi tärkeät meille, niin ihan mahtavat fiilikset.